Pirkko on yksi taivaan isän enkeleistä. Nyt Pirkko on saanut tehtävän olla jouluenkeli ja levittää joulun ilosanomaa kaikille maailman aikuisille, lapsille ja eläimille. Pirkko ihastelee kuusten keskellä kuusen oksia. Lumi leijuu ylemmiltä oksilta ja kutittelee Pirkon punaisia poskia. Hänen kikautuksensa keskeyttää vaimea musiikki lähistöltä. Mistä se tulee? Tuleeko se tuolta? Pitää mennä katsomaan. Ihana laulua. Outi-pappi kuuntelee autossaan jouluradiota ja Pirkko hiipii lähemmäs kuuntelemaan radiosta kantautuvia säveliä. Oi, ihan melkein niinku enkelit laulais. Oi, ettekö on kaunista? Siellä se on. Ihana laulua on. Oi että. Mäkin tiedän lauluja, joissa on muuten enkeleitä. Ainakin 1, 2, oli Heinillä härkienkin oli. Mitäs muita niitä oli? 3. Joo, kuuluu laulu enkelteen. Oli ihan varmasti. Joo. Ainakin 5 mä tiedän. Pirkko huomaa laskiessaan kauempaa jotakin tuttua. Hei, mihinkään ne on menossa? Hei, ne on menossa kirkkoon. Onko se Johanna ja Joel? En halua tilttoa. Mennään mekin. Kirkon ovella Outi-pappi on toivottamassa väkeä tervetulleeksi joulukirkkoon. Pirkko pujahtaa sisälle kirkkosaliin ja kiipeää urkuparvelle. Vau! Onko se joulunäytelmä? Onpa ihana! Hei, tuolta tulee enkeli! Juhu! Oi, onpa kaunista! Ihanaa! Esityksen jälkeen Pirkko haukottelee ja päättää lähteä kohti kotia. Oi. Hänellä on paljon kerrottavaa muille enkeleille päivästään jouluenkelinä. Kyllä muut enkelit, ne ihan yllättyy kyllä minkälainen ihana päivä on ollut.